Ja tervetuloa lehdistötilaisuuteen. Bisons C-kausi juuri päättynyt. 72-105. Otin tuosta statistiikan käteen ja katoin, niin 24-52 näyttää olevan täältä puoliaikaa statistiikasta. No, ei mitään. Lähdetään vierasjoukkueelta. Tuttu mies, Antto Nikkarinen. Kerro vähän kommentteja pelistä. No me pelattiin ekaa puoliaan hyvin ja oltiin tosi intensiivisiä, pelattiin meidän oma puolustusta ja se tänään riitti toisen puoliaan. Vähän keskittyminen ehkä herpaantui ja päästettiin viisimet tekemään sitä, missä ne on hyvin hyökkäyksessä. Et vähän karkas ajatus tuossa puoliaan jälkeen. Joo, katsoa noita tilastoja, niin aika kovalla prossalla painoitte kolmoset. Siellä oliko se niin paljon tilaa? No se taisi olla taktinen valinta, että aika paljon säkitti paikassa suurimman osan pelistä, että saatiin aika hyviä paikkoja. Mutta ainakin aluksi me kyllä myös tyydyttiin kolmipisteen heittoihin, että varmaan ei ole kaudella heitetty 36 kolmosta ilmaa. Ihan hyviä paikkoja oli, mutta myös ajoittain vähän ehkä helposti tyydyttiin kolmosiin. Kiitos Antto, onko lehdistöllä jotain kysyttävää? Jos ei, niin kiitoksia. Päästetään suihkuun. Kotijoukkueelta kapteeni Kotti. Aikamoinen matsi. Omin sanoin. Joo, oli vähän erilainen peli tänään. Oli vähän vajaalla liikenteessä ja siihen nähden ihan hyvä effortti. Nuoret, jotka tuli sisään ja kovaan paikkaan, kovaa korisia joukkoita vastaan. Pelaan isoja minuutteja, muutama meidän junnu, niin hyvin esiintyi ja hyvin pelasivat. Ihan kohtuun tyytyväinen meidän omaan pelaamiseen. Mä veikkaan, että vaikka oltaisiin ollut täydellä miehityksellä tänään liikenteessä, niin meillä olisi tehnyt tiukkaa voittaa Seagulls. Kova joukko ja pelaat hyvällä sykkeellä ja itseluottamuksella tällä hetkellä. Pallo liikkuu kivasti ja ei siinä mitään. Toivotaan nyt, että tässä saadaan enemmän miehen jälkeen loppukaudeksi. On tässä kuitenkin aika paljon matseja vielä jäljellä. Tiukkaa voi tehdä noin pienellä rotaatiolla, vähän pieneksi jäädään, että katsotaan mitä tuleman pitää. Kiitos Tuukka. Ei, kiitoksia. Loistava matsi. Sitten valmentajien kimppuun niin sanotusti. Aloitetaan vierasjoukkueen valmentajasta Mikko Larkaksesta. Vähintäänkin mielenkiintoiset lähtökohdat matsiin. Siellä sosiaalisessa mediassa heitettiin jo, että GTD vastaan GTD, mutta miten näet? No tietysti kaikilla voi naureskella, mutta sanoisit loukkaantumisille tai huonot tilanteelle naureskeleminen on aika tyhmää. Kyllä se varmaan jokainen yrittää ihan parhaansa tehdä, että ehkä nyt ei siitä sen enempää. Kyllä jokainen, ihan varmasti jokainen yrittää tehdä parhaansa tässä tilanteessa ja mun täytyy sanoa, että nostan hattua Vaisin jätkille, taisteli viimeisen asti ja osoitti kuitenkin sen, että he ainakin haluaa yrittää. Ja se, että me laitetaan game time decisions, tarkoittaa sitä, että meillä on loukkaantumisia ja jos joku mielestä se on hauskaa, niin itse pidästä surullisena. Näin ehdottomasti se myös on. Jos edelleen noita tilastoja katsoo, niin erittäin kovalla prosentilla. Me katsottiin sen puoliajalla, 75% oli kakkoset. Oliko siellä niin vapaita sitten heittopaikkoja vai mistä johtuu noin kova prosentti? No joo, emme tietysti ensinnäkin kolmipisteen heitot on niillä pelaajilla, ketkä me heittää kolmipisteen heittoa, mä sanoin, että Santto on yksi kuudesta, niin
Et se nyt on ehkä ainoa, joka on ollut vähän heikompi heittopäivä. Mutta tota, tietysti se, että meillä oli, mitäköhän meidän jakauma oli, 15-2 ja 23 heittoa aika puolella. Ja tota, tietysti vaikeat lähtökohdat, ei oikein tiedä, ketkä pelaa ja kaverit pelas kuitenkin silleen fiksusti, ei nyt niin kuin silleen kauheasti meidän mitään ilmasta antanut. Siinä alussa sitten tyydyttiin vähän heittää, nyt vaan sattu menee sisään, eli toten niin kuin ensin tiimi oli joka puolella aika kova ja heitti kyllä jokaisen pallon sisään niin koski. Että, mutta tietysti se some on, niin jos ne heitä olisi mennyt ohi, niin tästä olisi voinut tulla hyvinkin erilainen peli. Että kuitenkin pitää päästä niin kuin vähemmäskin korja, eikä tyytyy heittoihin. Tota, kakkosta oli 11-15, niin sinne olisi kyllä varmaan kannattanut mennä vähän enemmän kuin heittää 3 heittoa. Onneksi heittiin ne sisään. Kiitos Mikko. Kysymyksiä? Ei kysymyksiä. Jatketaan. Viisanenin päävalmentaja Greg Gibson. Your comments of the game. Well, congratulations to Seagulls. Great effort. They're a very solid basketball team that I think could be a dangerous team come playoff time because they're getting healthy now with Connie back. I was really hoping that those 7 game time decisions wouldn't play, but as it be our luck, they all played tonight. But Miko's doing a great job. Their staff's doing a great job. I wish them all the best this rest of the season and into the playoffs. The game tonight is what it is. Obviously missing a few guys, but real proud of our young guys tonight. Just to get thrown in this morning and say they have to play is pretty tough. And then Mikko Koivisto asking if he can play when he's not really cleared to play. I think his hat's off to him too as well because he knew we were very short-handed. So it is what it is. Let's see what happens here in the next couple of days. But I got a feeling that this is kind of the norm right now. But David and I are gonna keep working with whatever we have. We're gonna keep coaching. And if it means we got to play 5 young guys the rest of the time, we'll do it. But that's the decision that was made. And obviously, I have no control over that. I have to. They say jump and I say how high. So it is what it is. Thanks to the fans for being supportive. We'll try to get ready for Thursday now. Yeah, that's right. Next game, Thursday against Nokia. It's not getting any easier, I think. Well, the next 24 games won't be any easier. So. Correct. But we're going to do the best we can, Let's see who we have on Thursday, see what the situation is, and we're at home and anything can happen. That's right. Kiitos Greg. Lehdistöllä on kysyttäviä. Jolei, niin oikein paljon kiitoksia ja Seagullsille turvallista kotimatkaa.